Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirtejor, ja tänään vakoillaan kiinalaisilla tuotteilla. Ja tämänkertaisen tuotteenhan te tosiaan näittekin äsken ja tuossa minun ranteessa, eli sehän on tämmöinen kamerakello. Ja tämän pitäisi olla ihan vesitiiviskin vielä kaiken lisäksi. Tämän paketissa tuli mukana USB-piuha, toisessa päässä ihan perus USB, ja toisessa päässä tämmönen niinku kuulokejakin tapainen liitäntä, niin tällä kytketään kello tietokoneeseen. Ja sitten näiden lisäksi tuli pieni paperilappu, jossa kerrottiin ohjeet, kuinka näppäimet toimii, mutta mä nyt onnistuin sen johonkin kadottamaan. Yritin etsiä, en löytänyt, pahoittelut siitä. Mutta tosiaan semmonen lappunen tuli tässä vielä mukana. Ja tässä tosiaan kellotaulun päällä on vielä tämmönen suojamuovi, napataan se pois, ei tehdä sillä yhtään mitään. Ja ihan siis, tässä on kuvia mahdollista ottaa, sitten on videoita ja sitten voi ottaa pelkkää ääntä ja tietenkin videossa voi olla myös ääni mukana ja pylläri toimii siis ihan kellonakin myös. Ja tosiaan videoresoluutio niin on 640x480 30 freimiä sekunnissa ja valokuvauksen tai siis kuvauksen resoluutio 1280x960. Video tulee AVI-formaatissa ja sitten kuvat taas JPG:ssä. Ja sitten jos nyt sitä ääntä nauhoittaa, niin ihan perus WAVinahan se tulee. 8 gigaa sisäistä muistia. Se on tosi paljon ja tosiaan tässä on siis akku sisällä. Ja siihen mahtuu niinku 100 minuuttia, tai siis niinku 100 minuuttia pystyy kuvaamaan sillä. Kellohan lakkaa toimimasta, jos ei tosiaan akkua ole sitten. Että se on silleen, että jos sä kuutat kaiken akun, niin sun siinä erillistä batteria tässä siis ei ole. Ja suhteellisen paksuhan tämä on. Eli tältähän se näyttää läheltä, ja siis tosiaan onkohan tämä pyöritettävä. On, eli tässä saa siis kompassi on vielä tässä päällä. Ja käännetäänpä kameran puhelin tämä kello oikeinpäin, niin tuolla alalaidassa näkyy tossa kohtaa reikä, niin siinä on merkkivalo. Sitten tuossa alalaidassa näkyy isompi, siinä on se itse kamera, tai linssi, siitä siis tulee sekä kuvat että videot siitä. Ja sitten tässä sivussa on korkki, joka ihan on kierretään auki, johon sitten taas tämä johto laitetaan kiinni ja näin se saadaan sitten USBiin. Ja puhelimeen voi tallentaa päivämäärät ja vuodet ja ajat, mutta se täytyy tehdä silleen, että laitetaan tekstitiedosto pitää tehdä tähän puhelimen sisälle, jonka jälkeen puhelin täytyy laittaa videokuvaus päälle, videokuvaus pois päältä, niin sitten se tallentaa sen. Ja se kadottaa sen tekstitiedoston sieltä muistista, mutta sitten se muistaa niin pitkään kuin on vaan akkua tässä laitteessa, että hei, nyt on tämä päivämäärä ja näin poispäin. Ja tosiaan sitten muut reijät, niin täällä on tosiaan mikrofoni, siinä on tosiaan pieni reikä, sitten ihan perus kellotaulua, säädetään tästä nupista, sitten tosiaan piilotettu kamera käynnistyy tosta, ja sitten ihan toi kameratila käynnistyy tästä. No niin, se oli tällainen video tällä kertaa, kiitoksia kaikille, hei hei! Ja kuka ikinä en uskokaan tuohon noin, niin siis, eli tietenkinhän tätä pitää testata. Eli kuvataanpa seuraava pätkä sitten tällä. Tuntuu hassulta sanoa, menisin sanoa kamera, mutta siis tämähän on kello. Kuvataan tämä seuraava pätkä sitten kellolla. Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimmälle jatkuneelle aktiiviselle YouTube. No niin, toivottavasti te näette sieltä jotakin. Tässä on ihan mahdotonta nähdä, mihin tämä kuvaa. Täältä ääni kuulostaa tänne taakke, tai kun puhuu täällä takana. Ja tältä näyttää kellolla otetut kuvat. Siinähän tosiaan ei näe ollenkaan minne sä kuvaat. Sen takia oli äsken vähän tommonen hassu ilme, kun en tiennyt, että ottaako se kuvaa vai ei. Ja muuten, niin se, kyllähän tästä selvän saa. Et mä nyt mitään huipputarkkaa ole, mutta selvänhän näistä kuvista saa. Näin, sellaiselta se näytti. Eli FAT32 on tiedostojärjestelmä tässä näin.
Ja tosiaan, eli kun kelloa, nyt mä pidin, mä kuvasin siis näin itseäni, niin tota, sen takiahan mä olen väärinpäin kaikissa kuvissa, ja niihin tulee se aikaleima, niin sen takia aikaleima on tämän väärinpäin. Koska oikeasti, kun sä pidät kelloa näin, niin sitä on tarkoitettu, että sä oot näin kuvaat sen. Eli mun olisi periaatteessa pitänyt kuvata äsken siis näinpäin tällä kellolla, eli väärinpäin, niin sitten olisi ollut kuvakin oikeinpäin. Mutta eipä siinä mitään väliä nyt ole silleen, että hyvin voit vakoilla, kun menet käymään tuota vaikka tuota, missä nyt ikinä menetkään käymään vaikka kaupassa, niin voit kuvata kaupan huippukalliita hintoja tällä. Ja tota, vähän erikoinenhan tää oli, tuossa tota, oli nyt, kun mä olin hukannut ne ohjeet, niin mulla oli hankaluuksia, mutta siis sä pistit kameran virran päälle, pidät pohjassa, alkaa vilkkuu sininen valo. Niin tehdäänkin se tälleen näin, niin näette, eli painetaan tuosta pohjassa, niin nyt vilkkuu tai syttyy sininen valo tuohon noin. Sitten jos tätä näppäintä, niin pitää pohjassa, niin se alkaa nauhoittamaan ääntä. Kliksauttaa yhden kerran. Noin, nyt se otti kuvan. Ja sitten jos mä painan uudestaan tätä, niin toi sininen valo alkaa vilkkumaan, se vilkkuu 3 kertaa, jonka jälkeen videokuvaus käynnistyy. Eli erikoisesti saatetaan tästä on-näppäimestä tuota, toi videokuvaus päälle. Mutta toisaalta sitten, jos tämän haluaa sammuttaa, niin pidettiin pohjassa. Ja nyt se sammuu. Eli hyvin tota, ohjeiden kanssa sitä ei ole mitään ongelmaa, jos te haluatte tämmöistä niin kuin, käyttää. Mutta nyt kun mä hukkasin tyhmänä itse ne ohjeet, niin tota, mua oli vähän hankalaa. Mutta kuitenkin suht helposti pystyy noin tekemään tai selvittämään. Ja tosiaan tähän maksoi, olisiko 9,46 € posteineen Kiinasta. Ja tosiaan, eli alle 10 €. Kello on tosiaan siis paksu. Ja hihna on tämmöistä tota, tahmea kumi, niin tota, ja tahme on siis väärä, että oikeasti tahme on, mutta tämä on siis tällainen, niin toivottavasti tuosta nyt saatte käsityksen, millainen on. Et hihna nyt on mitä on, mutta toisaalta tämä hihna on nähtävästi semmoinen, jonka voisi vaihtaa, eli tähän saa laittaa vaikka metallisen. Ainut mikä vaan häiritsee on tosiaan, että tämä on sen verran paksu. Ja tosiaan tuolla oli se mikkin aukko, jota ei sillä ekalla kerralla näytetty. Mitään ei lue takana, mutta eipä siinä. Kellotaulu on ihan hienon näköinen. Ja sitten se itse tärkein asia, että tota, onko tästä mihinkään. 10 €, halpa hinta. Kellojahan saa, ihan tavallisia kellojakin, niin kuin vitosella. Ja sitten tämä ei kauheasti tavallisesta kellosta eroa mitenkään. Toki tämä kompassiominaisuus tässä on ihan hauska. Mutta sitten tässä on tämä kamera ja kuvan ottamiset ja äänen nauhoittamiset. Ja 8 GB tilaa, se on siis ihan mun mielestä törkeen hyvin. Nyt kun olisi 25 MB vei se mun videoklippi, jonka näitte. Eli siinä mahtuu siis ihan älytön määrä videota tähän laitteeseen. Niin tota, kellona kiva kympin hintaan, tää paksuus häiritsee, tää on paksu sille, ei maha mitään, mutta se on siis akkua ja kaikkea muuta sisällä tässä masinassa. Niin se, mutta se ei kauheasti. Mä pystyn käyttämään tätä ihan ok. Eikä siinä. Mutta sitten nyt tosiaan, kun miettii, että tää on sitten kamerakello. Niin tota, kameran laatu ei kauhean hyvä, kuvien laatu ei kauhean hyvä. Mutta se on tarpeeksi johonkin, jossa tarvit vaan jotakin niinku summittaista visuaalista tietoa, muistoa jostakin. Niin mä sanoisin, että mä suosittelen tätä laitetta. Että tota, vaikka tää on paksu, vähän epäkäytännöllinen sen takia, 10 on suht ok halpa hinta, hitsisti muistia, oikeasti käyttötarkoituksia mä en oikeasti keksi tälle, niinku, että missä sen voit, niinku just joku, jos sä oot jossain kokouksessa ja sä etteikö kuunnella, mitä sun pomo sanoo, tai hetkinen koulussa, sä etteikö kuunnella opettaja, niin sä voit vaan pistää puhelimen näin osoittamaan sinne ja sitten katsoit myöhemmin kotona, että mitä se luento käsitti. Siinä voi olla yksi vaihtoehto. Tästä tarvitsisi laittaa näin, mihinkä sä voit vaan pitää kättä tyyliin näin tässä pulpetin päällä tai näin. Tai tosiaan töissä, niin jos et jaksa kuunnella palaveria, niin pitää siinä. Et kyllä niin kun on ihan
semmoiseen käyttötarkoitukseen varmasti ihan hyvä. En mä oikein muuta käyttötarkoitusta tälle keksi. Mutta niin kuin kympin arvoinen ehdottomasti on nyt kyllä mun mielestä sitten, että et ei, jos haluatte vaan kellon, niin sitten ehkä ei tätä, koska sitten tämä paksuus on tässä ja sitten kuitenkin niin kuin kympillä sä voit saada ihan ohuemmankin kellon. Niin tota, mutta sitten jos vähänkin haluat jotain muuta, niin kuin just näitä kameraa, kuvia ottamista, äänenauhoittamista, niin sitten ehdottomasti rahojen väärin. Jes, tämmönen video tällä viikolla. Kiitoksia kaikille, näkemiin. Hup. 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 Hup.